Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tenho, ja tervetuloa Farming Simulatorin pari No Man's Landille. Tuota. Mulla on ollut aivan jumalattomat ongelmat sen surkuhupaisan tupakkatehtaan kanssa. Mulla on tämmönen autoloader-kärry, minkä mä joudun hankkimaan. Mä joutun viemään kaikki tupakat pois ja täällä pitää seuraavaksi hankkia puimuri ja ruveta puimahan tästä kaurapeltua. En mä itse asiassa ole varma, että onko toi, kyllä tuo mun mielestä puitava malli, se on tää kaurapelto tässä. Käydään nyt vielä tarkistamassa, hypätähän jäädään oman reaktorin renkahon alle. Se on valmis korjattavaksi. Niin. Se pitäisi siitä ottaa ja laitella puiden. Pitäisi hommata puimuri, 12 tonnia rahaa. Me saadaan justiin sillä puimuri ja vähän jotain muuta. Mutta sitä ennemmin on pakko käydä röökitehtaalla. Kuinkahan minä mallis tämä rupeaa olemahan? Vehenä kasvaa vielä. Onko tänne kuinka tullut tuonne keskemmälle rikkaruohoja? Näkyykö siellä vai oliko ne vain tässä sivuilla? Elikkä ei tarvitse laittaa lisää kasvinsuojeluainetta, että pärjätähän nyt toistaiseksi. Siellä joku tupsu on, mutta tuo nyt on sellainen tupsu, että siitä nyt ei ole paljon lapsille eikä kellekään muullekaan kerrottavaa. Mun pitää mennä yksi asetus tuolta tupakkatehtaasta vaihtamahan. Nimittäin se pitää vaihtaa niin, että se myi suoraan. Se myi sitä mukaan tuotteet, kun niitä tuotetta tulee valmiiksi, koska muuten tästä ei tule yhtään mitään. Se on niin kuin vaan taivahan tosi asia. Ja muutenkin, niin mä voisin tehdä tänne semmoset settingit kaikki, jotta... No, en tiedä. Viedähän tuosta nuo pois. Tuleeko sitä vielä lisää? Ei. Viedähän nämä tästä huitsin helvettihin. Mä en tiedä yhtään mikä täällä on, mutta vaihdetaan nyt täällä. Joo, täälläkin taas tulee pian lavaa, niin äkkiä vaihdetaan tuolta tuotantotila myynniksi, niin se myisee sitten suoraan, niin mun ei tarvitse sitä niin kuin, koska ne lavat tekee oikeesti totaalisen katastrofin. Se 8 lavaa, mitä spavnaa tuohon, niin se laskee freimit johonkin 40. Mut sitten jos se on tehnyt enemmän, esimerkiksi jos sä oot nukkunut vaikka yön ylitte, ja se on tehnyt sinne vaikka enemmän lavoja, niin silloin ollaan aivan totaalikusessa. Mä olen vienyt tuosta tupakkaa kaupalle sillä lailla, jotta mulla on ollut niin joku tyylihin 7-8 freimiä. Niin. Nyt pitää vähän sillain niinku järkeellä tää homman kanssa. Että ei voi... Tää tapa tulee tätä lavoja nillujaa, jotta... Tuleeko niitä vieläkin? Olisikohan nämä ne viimeiset? Joo! Aivan! Niin, siihen sitten. Et sitten laittanut narulla kiinni. Mitä niitä liinoja käyttämään? Joo, me joudun ihan noiden tupakoitteen takia hankkia tällaiset autoloader-kärryt. Ei nää nyt mikään erikoiset on, mutta... On nää myös jonkinmoiset. Ei näihin paljua maharu eikä sovi. No sopii näihin nyt toisaalta. Oon mä vienyt toi röökiä, niin ne on ollut sellaisia 100 000 nippuja. 100 000 litran nippuja, että kyllä niin. Ja sitten kun on väkevä raktori, niin kato se. Jes. Ja toi tehdas on tismalleen yhtä huono kuin mitä se oli Farming Simulator 19 sen aikana. Siinä se oli aivan järkyttävän huono. Oho. Jos sitä tuli lisää saman tien, niin otetaan nekin nyt vielä kyytille. Noin. Ja viedähän nämä tuonne tupakkatehtaaseen. Tässä on vähän epätasaisuuksia tässä pinnassa. Sitten lähdetään nostaa puimuria. Mennään katsomaan vähän, että minkämoista puimakonesta me saadaan järkeltyä meille. Tai me saadaan meille klassi.
klassi osteltua. Ja tuosta nyt sitten tulla tupruttaa sen verran rahaa, mitä sitä tulla tupruttaa. Voisin itse asiassa sitä kärryä jättää tänne. Mä en tarvitse tätä kärryä tuolla toisella puolella ollenkaan, niin se saa jäädä tuon kaveriksi, tuon toisen kikottimen kaveriksi. Näin. Siellä ei ole varmaan siementä, eikä siellä ole vettä, eikä varmaan mitään. Mä en ole vielä siellä... Mä oon kattellut tuosta modia, niinku tolle siemensysteemille, että olisi vähän jotenkin järkevämpi, mutta mä en yksinkertaisesti ole saanut aikaiseksi. Nyt lähdetään sitten käymähän tuota niin laiteostoksilla. Elikkä puimuri. Mä ajattelin, että olisi tullut noin pellot, mä ajattelin itse asiassa, että toi vehnäpelto tulee nopeampaan, mutta toi kaurapelto nyt kerkisi tulla nopeampaan, niin ei se mitään haittaa. Se oli vain nopeampaa kasvamahan. En mä kyllä tiedä, mitä mä sillä kauralla teen. Muuta kuin se, että mä myin sen suoraan. Ei mulla oikein paljon muita vaihtoehtoja sille on muuta kuin ottaa ja vaan myydä se. Myydä se suorinta päätä. Mä en oikein tiedä, minkä mä sen edes myisin. Kai tuossa joku kauppa sitä haluaa ostaa. Okei, jätetään suppe tuohon parkkiin ja mennään ostokselle. Katokaas, nainen on tullut takaisin viikonloppuvapailta. Sadonkorjuukone täältä, Tucano. 79 tonnia. Tähän mulla piisaa justiin rahat. Ei tää nyt kyllä mikään iso on, mutta... Tää nyt tällainen perus. Sitten katsellaan siihen leikkuupöydät. Niin täältä löytyy sitten leikkuupöytiä. Mikähän 680? Se on 6,8. Mulla on 33 tonnia. Mulla ei ole varaa kuin tuo 6,8 metriä. Mä otan sitten sen. Ei siinä auta. Pakko ostaa se. Koska ei nyt ole muuhunkaan varaa. Kuitenkin puida pitää, koska tästä ei saanut... Siis vähän yllättynyt siinä mielessä, saa niin kuin tuon saa kyllä pois tuon. Aha. Tuon, mikä tämä nyt on? Tuon helekkarin, jotta ei mene viljat tilalle, kun ajat niitten yli, niin sen saa pois. Mutta sitten sitä ei saa taas pois, että viljat ei pilaa peltoon. Niin se oli mun mielestä aika erikoinen hommeli. Tässä on näköisen joku vika tässä modissa. Tähän on jäänyt joku vertex-piste tuohon katolla. Ei se mitään. Ei se mitään haittaa. Niillä mennään. Mahtavasti piirtyy tuohon keiju mukana. Aina kun ajaa, on keiju mukana. Oi että. Uimahommia. Toisaalta kyllä kieltämättä tätä aina odottaa ja sitten kun tarvitsee tekemään, niin saa vittu. Eipä se auto. Muuta kuin ottaa ja pistää leikkuri käyntiin. Ja siitä levitellään kones ja käyntiin. Ai että kun tulo komia. Mä en oikein tiedä siis, kannattaisiko... Ei mun varmaan kannata kyllä paalaanta ostaa. Mä oon... Niin kuin, että tekisikö olokipaalia
Kun sitähän, senhän saisi myytyä ton, tän oljen tuonne lämpölaitokselle. Mutta kun mä muistan, että ottiko se vaan pelkät paalit vastaan vai mikä sen niinku tarina oli. Mutta en tiedä. En mä varmaan semmosia lähde ollenkaan. Mä luulen. Se on kuitenkin vain tommoset paalausvehkeekin, niin ne on kalliita ostaa ja kalliita ostoksia ja sitten kuitenkin se hyöty niistä on aika semmoinen minimaalinen. Kyllä nämä hevohelmetkin. No niin, ensimmäinen säiliöllinen on saatu nyt laitettua ja seuraavaksi niin käydään hakemassa niin järkyttävän kokoiset kärryt ja Baxteria ja ruvetaan laittamaan sinne sitten tavaraa. Jaha, rikkaruohat rehottaa. Kamalaa. Tuo mä uskon, että tuo vehnäpelto varmaan tulee niinku huomiselle. Tai mulla on semmoinen uskomus, että se voisi tulla huomiselle. En nyt varmaksi tietenkään voi sanoa, mutta se voisi tulla huomiselle. No niin,
tuolta sitten tuo. Mua pelottaa vaan, että onko tää niin helvetin korkea tämä kärry, jotta jääkö toi vähän niin kuin nyt sitten niin, että ei ihan mee niin kuin ajattelisi, että mahtuuko tuo, meneekö toi putki tuosta ylittää. Se mua tässä pelottaa kaikesta eniten, että mahtuuko putki ylittää. Tai mahtuuko tämä kärry tuon putken alitte. Kyllä se varmaan menee. No en tiedä, kyllä siinä ja siinä on. Katsotaanhan se nyt, kun päästään tuohon. Kyllä siinä ja siinä on. Hyvin meni. Ei ollutkaan kuin 2 sentistä kiinni. Mut sinne menee nyt ensimmäinen miltei 11 tonnia kauraa. Ja me joudutaan kyllä valitettavasti suoraan toi kaura myymähän, ei meillä ole oikein vaihtoehtoja. Ei sitä tuolla kärryskään voi ruveta säilyttämään ja meillä ei ole siilua, ei mitään, niin. Se on vähän niinku ainut vaihtoehto, jotta myydään se suoriltaan sitten saman tien pois. Kun Ei ole vaihtoehtoja. Vaihtoehdot ovat hyvin pienet tällä hetkellä. Olisin voinut tietysti kyllä levittääkin tuon olokipaskan tuohon tai siliputa sen hajalle, mutta taas toisaalta kun sitä miettii, että kun en mä tiedä vielä mitä mä teen sen kanssa. Että liisaako mä siihen vaan koneen ja verän sen tuota niin sillä lailla silipuksi tai niinku, en mä tiedä. Se on kuitenkin vähän, että liisata kone siihen, tehdä niistä paalia. Ja se koneen liisaus maksaa enemmän kuin mitä olokipaalista tienoa. Ja toiseksi, kun ei mulla ole nyt ainakaan vielä mikään tarkoitus ottaa elukoita, niin. En tiedä. Se on vähän se elukoittenkin ottaminen sillä lailla, että joo, se on hauskaa hetken, mutta se rupeaa ennemmin tai myöhemmin vituttamaan, varsinkin se TMR:n tekeminen, niin. Se on loppujen lopuksi aika kova, niin kuin jos puhutaan niin kuin lehmistä. Sitten sijathan tarvitsee vähän kaiken näköistä, niin. Jos sijoista meinaa saada maksimaalisen tuoton, niin sijat tarvitsee sitten enemmänkin, niin kuin, niille pitäisi enemmänkin ostaa oikeastaan se kaikki tavara. On vähän niinku, en tiedä. Viimeistä norua vierähän. Pitäisikö tuosta uskaltaa koittaa tuosta vierasilta pellolta kanssa puiden nuo muutama kauralätti. En tiedä kuinka siinä käy. Voisi sitä kokeilla. Ajaa vain tuossa niin reunassa, ettei mene tuo vehenä tuosta vituiksi. Mä en ymmärrä kuinka tuohon edes tuli tuohon. Se jotenkin sieppasi se kylmäkone aina tuosta. Tuolla on se pieni systeemi. No. Eipä se pitää haittaa. Voi vittu, kun nyt sotkee tuo koko piha. Tää on tosta noin ja pannaan käyntiin ja katsotaan mitä tapahtuu. Joo, se pui täältä hienosti vain tämän
tämän kaudan pois. Eli täällä on sotkut on tuossa pitkin pihaa. Aina vaan tuloa lisää. Näin. Yes. Nyt on tuota niin ensimmäinen pelto siinä puituna ja saadaan tyhjätä nämä tuota niin tuonne. Se on oikeasti sota sentistä kiinni. Käydään myymäs ja voidaan saada tästä, no tästä ei paljon tule rahaa, mutta ehkä mahdollisesti niitä mehiläisiä. Sehän oli niinku se yksi, mitä mä kans havittelin, että ne mehiläishommat, niin. Mutta mä niitä halusin. Niin sehän voisi olla nyt yksi sellainen. Nyt katsotaan sitten vaikka, kuka maksaa kaurasta niinku parhaimman hinnan. Katsotaanpas täältä. Kaura. Farm Shop. Oho. Herra Jumala, missä tällainen Farm Shop on? Nyt pannaan merkit se paikka. Onks tää nyt se kauppa, joka ostaa ne röökitkin? Tähän ostaa ihan törkeälle. Mähän saan niinku näistä niinku tosi hyvin. 15 tonnia. Eikö mitä? Tästähän saa todella hyvin. Varmaan 15, vähän yli 15 tonnia, mä saan ehkä 16 tonnia. Sillä rahalla mä saan jo ostettua mahtavasti tuota niin mehiläishommia siihen pellon laitaan. Ai siis tää pelin oma maksaa parhaiten. Selvä. Ei mitään, mennään sinne myymään. Eli tämä oli siis Farm Shop, tämä täällä. Tälle myydähän nyt sitten kaura pois saman tien. Ai ai ai, rahan tulua ei voi estää, jumalauta. 16 830. Oli hyvä hinta tänä päivänä. Sitten kun miettii, että vehenäähän pitäisi tulla vielä, mikäs vehenähinta? 708. Olisikohan se huomenna vielä nousus, koska mä uskon, että huomenna on se päivä, kun se on se vehenäpelto siinä valmiina, niin sen saa huomenna puhuta sen. Mutta tää oli oikeasti, tää oli törkeä hyvä homma. Mistä sai, kerrankin tuntuu siltä, että sai niin kuin vähän sitä hommasta, mitä tekee tuossa pellolla, niin saa niin kuin palakka. Siinä oli hyvä. Nyt oli hyvä hinnoittelu. Tykkäsin. Mut sitten tosiaan joo, mitä mä noille olijille teen, niin sitä mä en vielä tiedä. Tiedä sitten, että jätänkö mä vaan ne. Mennäänkö mä ne vain paskaksi tuonne pellon sekahan vai teenkö mä niistä paalia? Kun mun pitäis tosiaan se kone sit liisata ja. En tiiä. Se on ne vähän heinää siinä. Mut katsotaanpa sitä mehiläisjuttuja, minkämoisia ne on ja mitä ne maksaa ja mikä on niinku järkevä. Elikkä tähän mä niitä vähän suunnittelin. Tässä oli jo puukin. Oh. Laitahan se tuohon tiesivuun. Se löytyy ehkä siitä joskus. No niin. Katsotaanpa täältä. Oho. No ei varmasti piisa. Tuotanto. Eläimet. Mehiläiset. Mitäs täällä on? 10 Langströmin pesää. 33 Langströmin pesää maksaa 19 tonnia. Mieluummin sitten ostaa heti kerralla näitä oikean kokoisia, kuin se, että rupeaa jotain pieniä sitten havittelemahan, niin. Ehkäpä tää nyt on sellainen järkevin. Tuohon kohtahan
Ja sitten pannaan vaikka tuohon kohtaan tuo. Yes. Nyt meillä on se, mitä mä oon tänne halunnut jo pitkän aikaa. Mahtavaa. Ja sitten tuon nyt pitäisi suveta tulemaan näitä pallettia. Tästä pitäisi vähän, että maata nyt sitten, niin kuin varmastikin tiedätte, niin sitten pitäisi jotain tehdä. Koska se on nyt vähän tommonen, se voi taas ensimmäisenä niin maalata tämän maan tästä. Tällä samalla surkuhupaisella värillä kuin kaikki muukin maat on maalattu. Noin. Tähän vai sitten pitää enemmän ja enemmän saada, jotta nämä rupeaa niin oikeasti tuottamaan. Ettei tänne nyt vain yhtä pönttyä sitten jätetä vaan, että laitetaan enemmänkin. Muotoilu. Ja sitten vähän lasketaan semmoiselta isommalta alueelta tuohon korkeuteen, niin ei jää tällaisia kummallisia pättärehiä tänne. Elikkä mä uskon, että olisiko se kutakuinkin nyt. Vähän vielä saa laskea tosta. Tää on aika hyvä. Toimintasäde. Hää hunajaa paikasta. Hehe. No ei ole tullut vielä mitään. Hiljasta on. Hiljasta on niiden kanssa. Vähän vielä tosta. Näin. No niin, hyvä on. Sitten ruvetaan odottelemaan hunajaa, koska sitä saadaan hunajaa. Niin tästä tulee tosi hyvä. Mutta nyt meikäläinen kiittää ja kuittaa tältä päivältä. Kiitoksia, että olette mukana tsiikaamassa No Man's Landin touhuja. Ja. Sillä lailla. Ei muuta kuin palaillaan huomenna asti alkuun. Morjesta, moi.